Hei kaikille! Jos avasit tämän videon, etsit todennäköisesti kahta asiaa. Kuinka ladata 1xBet-sovellus ja mitä promokoodia kannattaa käyttää rekisteröitymisen yhteydessä. Ensin sinun täytyy ladata sovellus. Latauslinkki löytyy tämän videon alapuolelta. Avaa linkki Android-puhelimesi selaimessa, lataa asennustiedosto ja aloita asennus. Joillakin laitteilla saatetaan pyytää lupaa asentaa sovelluksia tuntemattomista lähteistä. Älä huolehdi, tämä on normaali ja turvallinen vaihe sovelluksen asentamisen yhteydessä. Tämän jälkeen voit luoda uuden tilin joko sovelluksen kautta tai suoraan verkkosivustolla. Rekisteröitymisen aikana syötä promokoodi GLOBET. Voit kopioida tämän koodin videon kuvauksesta tai kiinnitetystä kommentista. Tätä koodia käyttämällä tervetuliaisbonus voi kasvaa jopa 30%. Esimerkiksi Suomessa bonus voi kasvaa 100 eurosta 130 euroon. Löydät myös uusimmat linkit sekä päivitetyt ohjeet sovelluksen asentamiseen Android- ja iPhone-laitteille GLOBETin Telegram-kanavalta. Kiitos videon katsomisesta ja nähdään seuraavassa videossa.